Ehei, minun nimeni on Georgi Oesar ja olen ollut avustajaksi niin Virossa, Suomessa kuin Venäjällä. Olen ollut avustajaksi Hollywoodissa elokuvassa, niin että vähän kokemusta on. Ei pelkää ei mitään. Olen näyttelijänä ollut niin Tallinnassa kuin Tartussa. Puhun niin venäjä kieltä tosi hyvin, viro ja suome. Niin, se on tämmöinen juttu. Ok.